Jyväskylässä on syksy kauneimmillaan, mutta Hilariushiiren elämää varjostavat synkät pilvet. Kesätyöt Hilariushiiren kylässä ovat ohi, eikä opiskeluunkaan löydy puhtia. Päivät kuluvat kotona masennuksen alhossa rypien, kunnes Hilarius päättää hakea uutta suuntaa elämälleen. Edes vierailu Jopnon kokouksessa ei tuo kuin hetkellistä piristystä Hilariuksen elämään. Uutta suuntaa elämälleen on lähtenyt etsimään joku toinenkin. Peppi Pitkätossu on tullut Jyväskylän rakkauden perässä. Maailman vahvin tyttö tahtoi maailman parhaan mäkikotkan rinnalleen. Elämä on kaikki, annan tuulien kuljettaa, Kaupungilta löytyy yllättäen kaikenlaista tuttua ja turvallista, mutta mukavin yllätys odottaa keskellä kauppakeskusta. Mä vielä sun luoksestuun kun väsyn kulkemaan, kun silloin jäädä saa, sua vain rakastaa. Täällähän on ruotsinkielinen koulu. Sieltä varmasti löytyy apu. Hei podei, vet du någonting om Matti? Matti? Siis ai Nykäsen Matti? Ei, sehän on ihan museokamaa. Peppi jatkaa tarmokkaasti matkaa ja yllättävä apu tuleekin pian vastaan. Heissan, vem är det här? No hei, minä olen Keskisen Maija ja mä toimin täällä Pohjolan Uuden ja Keski-Suomen piirin toiminnanjohtajana. Ja tässä on meillä piiritoimiston lisäksi tämmöinen pohjoismainen tiedotustoimisto, joita on yhteensä 8 Pohjoismaissa. Ja lisäksi meillä on tässä Ruotsin konsulaatti ja Norjan konsulaatti. Esimerkiksi Ruotsin kansalaisille luovutetaan passeja. Passi minulla on, mutta mies puuttuu. No men, nu är det dags att fika. Tack ska du ha och hej då. Till snickerboaren, ja när det är något jag gjort. Men farsan löper också bra fast inte lika fort. Snickerboa hoppar av. Havet kaatuu, mitä nousemaan en saa. Havet kaatuu, kanon paljon kauniimpaa. Hilarius on ponnekkaista yrityksistään huolimatta edelleen masentunut. Lopulta hän päättää karistaa Jyväskylän pölyt hännästään ja suunnata uusiin seikkailuihin. Peppikin on haudannut unelmansa suomalaisesta siipasta ja on palaamassa kotiin. Ensin on kuitenkin haettava matkalukemista. Kun katsoit minuun, kaiken muun mä unohdin. Kun katsoit minuun, vain sinun olla halusin. Kun katsoit minuun, sytyin sylissä. Jyväskylä hurmasi Pepin ja pariskunta päätti jäädä kaupunkiin asumaan. Pepin räiskähtelevä luonne toi piristystä Hilariuksen mielenmaisemaan ja rauhallinen hiiri tasapainotti Pepin elämää. Peppi ei potenut koti-ikävää havaittuaan, kuinka Jyväskylästä voi löytää palan jokaista Pohjoismaata. Nähdä jälleen, kuinka juokset mereen nauraen. Ja kun käännyt valossa asut säikymään. Sä olet nuori täynnä voimaa, katsot minun kutsuen. En estele tuun sylissyt.